25. 20. 15. 10. 5. 71 oikea loiva yli pidä. 1. Vasen eri sairaan pitkä 4. Lyhyt vasen ja oikee ja vasen täys. Eli lyhyt vasen ja oikee ja vasen täys 130. Nyppy, lyhyt oikee loiva ja vasen M yli. Oikee loiva ja vasen M yli 8. Oikee nopee pitkä 2. Vasen eri pitkä 8. Vasen helppo yli ja oikee helppo 4. Vasen loiva 4. Oikee M, eli vasen loiva 4, oikee M pitkä yli 3. Vasen M pitkä jatkuu 3, vasen eri 100. Nyppy 2, oikea M, pitkä. Ja vasen loiva, 8. Lyhyt vasen täys ja oikea täys. Ja vasen täys, miinus 8. Oikea eri pitkä, 7. Nyppy ja vasen loiva. 120. Oikee M yli keventää 7. Matala nyppy. 170. Vasen helppo yli 110. Vasen loiva 120. Oikee eri yli 8 alas. Oikee täys miinus yli 7. Oikee loiva 2. Pikkunyppy vasen M 100. Pikkunyppy vasen loiva piru pitkä kirraa eri 2. Oikee loiva 4. Vasen loiva pidä 4, oikee helppo. 470. En vaan täyttää oikein. 470. Matala nyppy, 3 risteys, vasen nopee plus. Man merkille kestää mennä. 9 ylös. Vasen eri yli 3. Oikea M, 2. Pikkunyppy, lyhyt vasen ja oikea 3. Vasen helppo yli 7. Vasen helppo ylös 4. Vasen eri yli jatkuu. Lyhyt vasen yli 4. Matala nyppy 160. Rytky, nyppy, sido 110. Huomio jarru, nyppy 2 oikee K. Eli nyppy 2 oikee K, 3 alas. Vasen loiva, notkosta 3, vasen M. M, 151. Nyppy täys 5. Vasen helppo yli 4. Jarru oikee K, älä roiku, puut ihan lähellä. Vasen helppo yli 4, jarru oikee K. Älä roiku. 8. Oikea M, lopussa yli 5. Lyhyt vasen loiva, 200. Pikkunyppy täys, 9. Nyppy 5. Nyppy sidon vähän 140.
Vasen loiva yli keventää 160. Nyppy 3, oikea loiva 6. Vasen M jatkuu vasen loiva lopussa yli. 5 ylös. Oikea eri 100. Pikkunyppy 1. Pikkunyppy 1, risteys vasen nopee 7. Nyppy vähän oikee 5. Matala nyppy 141 alas. Oikee loiva aukee 3. Vasen loiva. Lopussa nyppy ja oikee loiva 150. Vasen M ja oikee täys. 7. Oikea M, aiemmin yli, alussa rytky ja vasen eri, 4. Pikkunyppy 3, lyhyt vasen yli, 101. Vasen eri, 151. Pikkunotko, lyhyt vasen helppo, 111. Lyhyt vasen 3, oikea loiva, 120. Lyhyt oikee helppo, 81. Nyppy vasemmalta oikealle 3, vasen loiva. Ja oikee helppo pirun pitkä kirraa loivaksi, vasen loiva. Oikee helppo pirun pitkä kirraa loiva 2. Vasen helppo yli ja oikee M putoo. 4 ylös. Vasen M yli 2, pikkunyppy 2. Lyhyt vasen 3, jarru oikein hidas, pirun pitkä, 2. Vasen K, 2. Nyppy lyhyt oikein loiva, 2. Vasen M yli ja lopussa ylös. 111 nyppy, vasen loiva pitkä yli 8. Pikkunyppy lyhyt vasen loiva 3. Oikee K ja vasen loiva aukee yli. 2. Nyppy lyhyt oikee 3, vasen eri 121 ylös. Pitkä nyppy vasen loiva putoo 7. Pikkunyppy vähän vasen ja oikee täys 4. Oikee loiva 101. Pikkunyppy oikein helppo 4. Nyppy vähän oikealle 4, lyhyt oikee 6. Pikkunyppy lyhyt oikee ja vasen eri yli suppu. Ja oikee eri putoo loiva alku. Ja lyhyt vasen helppo yli 6. Vasen helppo alussa yli ja oikein helppo jarru 4, risteys oikein nopee. 5. Vasen eri 3. Oikein eri pitkä yli pidä. Oikein eri pitkä yli pidä 4, risteys vasen hidas ylös. 4. Oikee eri jatkuu 4, oikee M, pidä 1, vasen K, putoo. Jatkuu oikee M, pidä 1, vasen K, putoo 3, oikee K, 3. Avauta kuju kertaa. Yritä mennä minkä pystyt, vasen nopee 4. Oikee K yli 81. Oikee M. 6. Vasen K ylös 7. Oikee täys miinus. Lopussa nyppy vasen laita. Ja oikee täys miinus ole Mikko 7. Vasen täys 8. Oikee nopee. 2. Nopee 2.
Vasen M ylös 3. Oikea loiva, aukee 2. Lyhyt vasen 2. Pikkunyppy 4 risteys, vasen nopee. 4. Oikee helppo. 3. Vasen K 4 alas. Oikee eri. 81. Nyppy, jarru. Heti oikee nopee. 2. Lyhyt vasen nopee. Ja oikee M. Ja lyhyt vasen yli. 3. Huomio, huomio. Nyppy heti oikein nopee, tää on se paha. 2. Risteys vasen K. Ja lyhyt oikee eri yli. 2. Vasen nopee plus älä. 4. Pikkunyppy 5. Vasen helppo yri. Kirraa loiva ahdas. 8. Pikkunyppy 100.